Hei, haluatteko tulla katsomaan mitä minun talossani on? Tulkaa vaan, pyyhkikää ekana jalonne. Noin. Avataan ovi. Pistetään ovi kiinni. Mä tulin niitten keskeltä. Elikkä mulla on paha onnea tänään ja hyvää onnea. Jos tulen vaan valkoisesta, minulla on hyvä onni. Jos tulen vaan mustasta, niin minulla on paha onni. Mutta tulin keskeltä, niin minulla on molempia. Heti kun tulemme sisään, näemme minun sänkyni. Siinä on paljon tällaisia kasveja, koska rakastan kasveja ja hoidan niitä. Minulla on iso sänky, koska minä nukun tässä ja minun koirani nukkuu tässä. Se on ihanan värinen, ja vähän pinkkimäinen, liilan pinkki juttu, koska minä ja minun koirani olemme tyttöjä. Heti vieressä on jääkaappeja. Sieltä tulee aina tavaraa, kun minä pyydän. Kattokaa tarkasti jopa. Tosta tuli kynttiläjuttu. Pistetään se takas. Ja pistetään ne kaikki sinne. Okei. Tälleen. Tästä tulee. Niitä pitää pistää ylös. Sitten heti vieressä on minun kirjakaappeni. Tykkään lukea paljon kirjoja, niin minulla on kirjoja paljon. Sitten tässä heti vieressä on minun pöytä. Siinä on vain kukka. Ja sitten täällä on sohva, ja missä on kyllä myös kasveja joka toisessa ruudussa, koska minä pidän. Nämä on mustavalkoisia, koska ne on ihania värejä. Sitten täällä, tämä näyttää haudalta, mutta tähän se ei ole. Tämä on tällainen allas, mikä on niin kun siellä peseydytään. Se on niin rentouttava. Ja enää yksi asia, mistä me tarvitsemme. Ja minä en pääse ylös. Joo. Se on tämä. Täällä on oikeasti niin ihanaa katsoa. Täällä on kaikkea tällaista kivaa maisemaa, ja sitten täällä on joka toisessa tällainen kiva kukkia. Sitten vielä yksi paikka, minkä en ole näyttänyt. Tai oikeastaan kaksi. Tänne minun koirani ei saa tulla. Täällä on minun nämä tavarat. Tämä on minun salahuoneeni. Täällä on minun tavaroitani, mitä minä käytän. Ja minä en pidä, että minun koirani tulee tänne, koska se ottaa minun tavaroitani. Ja hän on niin villi, niin se voisi viedä multa tärkeämmät tavarat. Hän ei kuuntele hyvin tai tottele, niin siksi yritän tulla tänne mahdollisimman silleen, että se ei pääse. Mutta hyvä, että minä koulutan sitä paljon. Mutta jokaisessa on jotain tavaraa, mutta ei ehkä ihan, koska joissain ei ole. Esimerkiksi tässä. No okei, tossa on, tai tässä. Minä pistän kaikkiin jotain tavaraa. Se ei saa huomata, että minä tulen. Tässä vieressä on tällaiset pikapuut, mistä kiipeämällä pääsee tonne kattoon. Eikö se olekin siistiä? Minä nyt yritän pistää siihen vielä yhden semmoisen kivan kattoytskön. Noin.
pistetään kiinni. Noin, koska minä en jaksa koko ajan pistää palikkaa. Minun koirallani on paha onni. Mutta minä nyt esittelen tämän rakennuksen ulkopuoleltaan. Jes, lennetään. Minä näytän kaikki minun rakennukset tällä nyt. Tämän talon olen rakentanut tällaisella vuorella. Tämä ei ole oikeastaan minun oikea taloni. Minun oikea talo on tämän paikan toisella puolella. Se näkyy täällä. Minä näytän tosi nopeasti minun kaikki rakentamani asiat. Täällä on tämmöinen lähdejuttu tai joku semmonen, mistä tulee vettä. Sitten tässä on minun pihani, minun kasvimaani ja nyt tulee mainos. Noin. Sitten täällä on minun kasvimaani. Sitten täällä on tää mun talo ja mun tällainen kiva tekemä huvipuisto. Täällä on tällainen liukumäki ja mä esittelen nopeasti. Minne mä hitsiin lennän. Joo. Mutta mennään toiseen paikkaan. Mä näytän myös nopeasti teille tää vessa. WC. Tässä on vaan vessanpönttö. Täällä ei pysty pestä kädet. Eikö se oikein älyttävä? Sitten kaikki näkee, että miten siellä menee, kun tästä voi nähdä tälleen läpi. Juu. Ei kauhean mitään ihmeellinen. Sitten lennetään tuonne. Tuolla on minun mökki, missä olen kyllä aika paljon, mutta en kyllä oikeasti. Niin kun tykkää tosta, että mua lyödään. Noin. Täällä on kyllä paljon kukkia, tykkään istutuksesta. Sitten täällä on vaan sänky ja kaikkea tylsää. Sitten mä näytän mun ton talon sisältöä. Mä kävelen minun talollani. Tästä videosta kyllä tulee aika pitkä. Oi kun upon. Juu. Tällainen nopeasti minun taloni on. Aika outo, mutta joo ihan sama. Koska minä vain koko ajan näytän tosi pieniä juttuja nopeasti, koska sitten tästä tulee niin pitkä. Sitten minun tekemä koulu. Tässä on tällainen koulu, missä ei näköjään ole oppilaita. Aina kun täällä on oppilaita, niin ne hävii jonnekin. Tää on 3 oppilasta. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Täällä on vaan 7 oppilasta. Ennen kuin tulee yö, niin mennään minun tekemään eläinkauppaani. Mutta joo. Täällä on sienilehmiä. Täällä ei ole mitään. Jäniksiä. Koirat, mutta ne on kaikki myyty jo.
Sitten tuolla on, luetkaa, tuo työhuone. Ei eläimiä, kiitos. Minä nukun nyt täällä tämän yön. Kiitos kun katsoit videon ja nähdään ensi videossa. Moi moi! Elektroniikkaa!